Moista vaan teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa mä aion kertoa teille kolme asiaa, mitä mä en osaa tehdä. Niin kuin aikaisemmin kunnolla en osaa tehdä. Ja tästä kolmas, mikä mä kerron viimeisenä, on sellainen, jotta voitte oikeesti ihmetellä paljon. Mutta joo, eiköhän mennä näitä asioita pariin. Elikkä siis ensimmäisenä siis asiana on se, että mä en osaa napsutella sormeni saati kunnolla niin kuin jos kuulette, niin eikö ettei tuu kunnolla ääntä? Niin kuin tällaista ääntä mä kielellä osaan. Ainakin about niin kuin jotenkin tollaista ääntä, mutta siis niinku mutta mä en osaa sormia niinku en osaa kunnolla napsutella sormia. Ja ei tuu sellaista kunnolla napsuttelu ääntä niinku se mua vähän jotain niinku ärsyttää, koska olisi kiva osata napsuttaa sormia kunnolla, mutta mä en tiedä miksi. Tästä tulee pikkusen joo, mutta se kunnon aina niin sitä, niin sitä ei vaan millään tule niinku. Ja niinku se vähän se mua niinku että miksi niinku, että olisi kiva osata napsuttaa kunnolla. Siitä toinen asia on se, että meikä ei osaa niinku viheltää. Niinku se on niinku kunnolla. Niinku että mun tulee, että mun vihos on tällä näin. Kuulostaa vähän jotain vittu nokkahuilta kukkopiiriltä kuulostaa asiaa. Se kunnon se osa mitä mä niinku haluaisin sieltä niinku vähän niinku sieltä mun kunnon vihollis on. Siis niinku tämmösen näistä parhaiten niinku. Ja kyllä se oikeasta vihollis tulee, koska mä muistan kun mä pian niin mä en sanonut ollenkaan siis niin pitkän aikaa en sanonut vihätä niinku siis niinku. Niin kun vasta 1-2 vuotiaan mä opin jollain. Tää viheltäminen. Te kyllä, kuulitte oikein. Meikä tätä tänä vuonna 21 vuotta. Ja mä en osaa solmia kenän nauhojani. Jep. Joku voisi miettiä, että sun puolesta, niin ei. Ottakaa hetki. Meikä käyttää siis täysin kenkiä niinku, jossa ei tarvi niinku itse solmia olla. Mut siis niinku niin, että mä en osaa solmia kenän nauhoja, kun mä oon koittanut opetella sitä niinku. Mut siis mä en oo vaan oppinut solmimaan kenänauhoja. Mut siis jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää, jos ette ole tilannut kanavaa, niin tilatko kanavaa tosta alhaalta. Ja me nähdään kuka tyyppi sitten ensi videon merkeissä. Se on siellä asti. Peace!